Joten meikäläinen tyttö tuolta Savosta, Kuopiosta. Mä ajattelin, että minun pitää päästä kanssa sinne tien risteykseen. Joten sinne minä kävelin. Näin monumentin, jossa oli kaksi kitaraa, kaulat ristissä tällä lailla keskenään. En voinut tehdä mitään muuta kuin kävellä lähemmäksi ja tehdä kuten Robert Johnson oli tehnyt joskus 100 vuotta sitten. Ja polvistuin alas. Mut hei, kysymys kuuluu siis, että tapasinko mä ketään siellä tien risteyksessä? Ehkä tapasinkin. Sen verran voin kyllä kertoa, että ei ollut meikäläisen elämä enää innallaan sen reissun jälkeen. Thank you.
looking down.